Tervetuloa toistaiseksi viimeisen V-Login pariin. Siis loppuuko kaikki hyvää aikanaan? Katsotaan ensin noin kuuetaan kysymykset, mitä tuli IG:n puolelta. Pureudutaan sen jälkeen, että mitä tästä viikosta jäi käteen. Kysymyksiähän tuli sopivasti ihan fiksu määrä, joten ei tarvinnut valita niitä fiksuimpia tai pelkästään tyhmimpiä, koska siellä oli ihan hyviä kyssäreitä. Esimerkiksi yksi kysymys. Paljonko vankkelissa on venttiilin nousu? Se riippuu venttiilistä, mikä sinne laitetaan. Lista entisistä autoista. Joo. Tää onkin mielenkiintoinen. Kaikkia ei varmaan kannata lähteä etes luettelemaan. Luetellaan nyt sellaisia, mitä me on rakentanut elämäni aikana. Elikkä minun ihan ensimmäinen auto oli 94 Opel Astra F, sedani, semmonen sporttiversio, oli vähän harvinaisempi. Ja väki vahvalla 1,6 litrasella moottorilla. Se tuli mulle ukilta aivan täysin niin kuin uutta vastaavassa kunnossa, todella vähän ajettuna ja todella siistissä kunnossa ja tietenkin täysin vakiona. Mie tiesin etukäteen jo, että kun mie täytän 18, niin mie saan sen auton itselleni. Niin siinä vaiheessa mulla oli jo hyvin pitkä lista, että mitä mie haluan siihen rakentaa. Mie en ole koskaan miettinyt näin, että mie olisin niinku ollut Opel-ihminen, enkä todellakaan oo vieläkään, enkä koskaan ollutkaan. Mutta kun sen auton sai silloin törkyhalvalla, niin totta kai se otettiin ja se oli hyvä kuntoinen auto. Niin laitetaan tähän kuvaa, että minkälaiseksi se rakennettiin. Silloin tyylisuuntahan oli todellakin tuttu sen aika kauan jutuista. Vuosi taisi olla jotain 2007-2009, jotain sitä luokkaa. Ja siinä mulla oli niin kuin 4T-kaiutin järjestelmä DSP:llä loppuajasta. Siinä vaiheessa vähän jo hurahin tuohon hifi-hommaan. Ja tykkäisin niitä rakennella enemmänkin, mutta mulla ei vaan käytännössä aina ole aikaa ja rahaa toteuttaa hifi-autoja. Mutta arvostan niitä suuresti. Että kun sitä oli rakentanut muutaman vuoden, että nyt pitää saada lisää tehoa ja turboautot alkoi kiinnostaa. Mie jo mietin siihen Opeliin, että mie rakennan 2-litrisen GSI-tekniikan ja muutoskatsastan sen sille. Mutta ehkä tuli onneksi järkiini siinä vaiheessa. Ja sitten möin sen auton ja halusin, että okei, nyt pitää hommata semmonen 1.8 Turbo Audi. Tehän saatiinkin Opeli kohtuun nopeasti myytyä, niin siinä vaiheessa sitten etsimään uutta autoa, eli Turbo Audia. Mulla oli alun perin tarkoitus hommata semmonen Turbo 4-veto, mutta ei oikein budjetti ihan riittänyt 4-veto Turboa silloin. Niin sitten käytiin Virosta hakemassa etuvetoinen 1.8 Turbo A4 P5 koppa. Sitä sitten rakennettiin taas sen ajan tyylisuunnalla, eli hyvin enemmänkin hillitympi tyylisuunta, semmoinen OM Plus tyyli, ja siihenkin tuli rakennettu 4T HiFi-järjestelmät DSP:llä ja ääniristettyä koko auto. Turboja ja tollasia ei vaihdettu, mulla ei oikein ollut oikein rahaa eikä tietämystä silloin niistä asioista, mutta siihen tuli jotain perusviritystä ja vähän pakoputkea ja softaa ja tämän tämmöstä. Sitten siinä vaiheessa alkoi olla semmoinen elämäntilanne, että meille tuli toinen koira, eli tuo Roko, mikä on esiintynyt näissä videoissakin. Isä heitti sitten joku kerta siinä, että sunhan pitää hommata farmariauto, että mahut kuljettaa noita koiria. Ja me sitten päätin, että niin onkin, ja siinä vaiheessa pitää nyt viimeistään hommata se neliveto ja lisää tehoa. Ja Audihan myytiin, ja sitten sen jälkeen piti hommata. Me yritin Japanista huutaa semmoista GTB-lekasyä, eli tuplaturbo nelivetosta. Ei oikein sattunut mieleen sitä sopivaa. Siinä vaiheessa kävikin silleen, että eräällä tyypillä Helsingissä oli myynnissä tämmönen 2001 STI-imppu. Ja tosiaan se kyseinen Subaru, minkä ostin silloin, on tällä hetkellä Juha-Matti Mölsällä. Olette varmaan nähnyt, siinä on nykyisin levitetty kori ja kaiken näköistä muuta hauskaa. Sillä Subarulla tuli ajettua muutama vuosi, jonka jälkeen sitten mä olin niin kuin päättänyt, että RX-7 pitää hommata, kun mä olin sitä haaveillut jo pitkään. Ja sitten laitettiin Subaru myyntiin ja lähdettiin etsiä RX-7. Ja nyt mä istun sellaisen auton ratissa tällä hetkellä täällä autotallissa. Mulla on ollut myös kaiken näköisiä sellaisia kakkos- ja kolmosautoja ja talviautoja. Mulla on ollut Opel Omegoita, useampia kappaleita. Sitten mulla on ollut neloskorinen golfi, siitäkin piti tehdä semmonen stance-auto. Sitten mulla on ollut yksi kappale, 19 TDI-audeja. Mitähän kaikkea muuta. Siellä on ollut kaiken näköistä, mutta ne on semmosia, mistä teitä ei kiinnosta tippaakaan. Seuraava kyssäri. Millainen moottoripyörä työn alle seuraavaksi? No okei. Tosta kun nyt katsoo meikäläisen rivistöä, mitä siellä on. Näyttäisi olevan enemmänkin tuommoista maastokelpoisempaa moottoripyörää, koska toi keskimmäinenkin on nyt jo myyty. Niin kyllähän se Enduro pitää tilalle saada.
Mie nyt on katsellut semmosia kilvelisiä enduroita, millä pääsis ajamaan enduroa ja crossiradalle. Siellä on nyt vaihtoehtona niinku kotarit, VR-jammu ja ehkä jotain muita vaihtoehtoja, mutta katsotaan nyt vähän, että mihinkä budjetti venyy. Paras modi RX-7. Kyllä mie väittäisin, että moottoriohjauksen vaihto nykyaikaisen moottoriohjaukseen, eli Apexin moottoriohjaus vaihdettiin Max EQ, niin se on kyllä yksi parhaista, koska se laajentaa sen, että mitä siellä voi tehdä sille moottorin toiminnalle ja kaikille muille oheislaitteille, niin se laajentaa ne mahdollisuudet niin paljon isommaksi kuin se Apexi, että kyllä se on ehdottomasti paras modi tähän autoon. Mikä harrasteauto tulisi talliin Mazdan tilalle, jos pitäisi vaihtaa suunnilleen samalla budjetilla? Okei, no sit pitää miettiä se, että olisiko se budjetti se, millä mä oon tämän auton ostanut, vai mitä tästä saisi nykyisin rahaa. No mä nyt mietin ehkä semmoista realistista myyntihintaa, että tämän myyntihinta varmaan olisi tällä hetkellä jossain 40 ja 60 tonnin välillä, hankala sanoa, koska sehän on aina ostajasta kiinni. Mutta se varmaan kallistus käytännössä johonkin uudempaan AMG-mersuun tai M-sarjalaiseen Pemariin. Okei, M-sarjalaisia Pemareita ei saa, mutta ehkä se olisi sitten joku vähän vanhempi Pemari. Erittäin hankala sanoa, kun minä sitten tiedän taas, että japsiauton jos ostaa, niistä saa hauskoja, mutta jaksasinko me tehdä kaikkia taas uusiksi? En tiedä. Kysymys on erittäin hyvä, mutta todella vaikea vastata. Mistä sun autoharrastus on saanut alkunsa? Kyllä hurjapäät on yksi iso syyllinen siihen ja Need for Speed-pelit. Mutta varmaan se, että kyllä meillä on niin kuin isän puolelta fiilattu autoja jonkin verran, ei ehkä niin paljon kuin minä itse, mutta jostain sieltä se on hankala sanoa, mutta sen pystyn sanomaan, että RX-7 oli mulle sellainen auto, jonka mä tiesin ennen kuin se oli hurjapäät elokuvassa, ja mä olin jo sitä ennen päättänyt, että sellaisen minä joskus haluan. Seuraava kyssäri oli, että montako kertaa viikossa pitää tehdä Audi-remonttia. Yllättävän vähän siihen on kyllä tarvinnut tehdä, että kohtuullisen toimiva yksilö tuli löydetty. Sitten täällä kyseltiin Audi-speksejä. Audihan on A6 vuosimalli 2002 muistaakseni, 1.8 turbolla, 5-vaihteinen manuaaliaski ja neliveto. Softa, koetan suodatin, ei oikeastaan muuta. Hyvin semmoinen perusvakio. Tietysti hifit siihen on nyt rakennettu, mutta moottoritekniikaltaan niin oikeastaan niin kuin softa. Riittää mulle tohon talviauto oikein hyvin. Mihinkä tapahtumiin menossa ensi kesänä? Joo, tää onkin hyvä kyssäri. Tätä autoa on tarkoitus kyllä rakentaa tällekin kaudelle ajokuntoon ja näyttelyyn, mutta tämän näyttelyjä ei ole suunniteltu oikeastaan mihinkään muualle kuin Fitted Festeille, ja sehän on tosiaan loppukesästä. Mutta Nissanihan on nyt ilmoitettu Ultraseen, katsotaan hyväksytäänkö se sinne, se kyllä viedään sinne jos hyväksytään, ja jos ei hyväksytä, niin sillä mennään joka tapauksessa Ultraseen luultavasti. Elikkä ainakin Ultrase on listalla, ja D-Mekki Suomi on listalla, ne on sellaisia mitkä me on löynyt lukkoon, ja Fitted Fest, mutta muita en ole tosiaan miettinyt, että mennään vähän töitten ja tilanteiden mukaan, että minnekä päästään menemään ja näin poispäin. Mutta kyllä totta kai tullaan vieraille monessa eri tapahtumassa. Mikä on mun unelmien auto? Okei, no mulla on yksi sellainen, mikä on mun unelmien auto. Totta kai mulla nyt on vähän hullumpiakin unelmia olemassa, mutta kyllä noi uudet GT-Porschet, ne kyllä viehättää, siitä ei pääse koskaan mihinkään. Ne on todella hienoja laitteita, on ollut useamman erilaisen kyyvissä ja sellainen olisi kyllä itselle jossain vaiheessa erittäin siisti. Sitten on myös sellaisia vanhoja, niin kuin 240 Z, ja se pitäisi sitten rakentaa itse niin kuin kokonaan jollain hienolla moottorilla ja näin poispäin. Mutta unelmia on monia ja tämmöinen autoihminen kuin on, niin tämä on vähän hankala tilanne, että kun kaikkea ei voi saada, se on vaan fakta. Mites meni nuoruusaika Kiteellä? Se oli sitä sekavaa nuoruusaikaa. Jaa, kumpi kenkä ekana jalkaa? Kyllä se tuo oikeanpuoleinen menee ekana. Minkä takia roko ei ole joka videossa? No pitäisi ehkä varmaan olla, mutta laitetaan tähänkin pieni klippi rokosta, ettei jää tää video paitsi rokoa. Mikä on paras auto, minkä saa rahalla ja miksi se on vanha Volvo? Niin, hyvä kysymys. Minun monesti ihmetyttää ihmiset, ketkä ajaa vanhoilla Volvoilla ja rakentaa ja virittää niitä, mutta jokainen tyylillä. Kyllähän varmaan monet ihmettelee, että miksi näitä ihmeellisiä vanhoja japsojakin joku rakentaa ja niillä ajaa. Mutta jokainen tyylillä. En paheksu ja arvostan kaikkia, ketkä rakentaa. Rakentaapa ne nyt mitä tahansa sitten. Sittenhän monia varmaan kiinnostaa tai ei välttämättä edes kiinnosta, mutta kerronpahan kuitenkin, että mitä tästä viikosta jäi käteen. No tää viikko opetti hyvinkin paljon kaiken näköistä siitä, että
tämmöisen pystyy jokainen toteuttaa, jos haluaa. Ja se, että itsellä ainakin, että editoinnin tason pystyy pitämään samana. Ja me olin halunnut sille, että me kuvaan kaikki tuolla kyseisellä järkkärillä, millä kuvaan tässäkin. Toki, jos ihmisillä ei ole sellaisia ja tällaisia langattomia mikkejä kuin mulla on, niin ei se nyt ole ihan yhtä helppo tehdä sitä kokonaisuutta samalla tavalla kuin minä vaikka toteutan. Mutta tämä on kaikille mahdollista, ja nyt kun katsoo tällä hetkellä noita YouTube-kanavaspeksejä, niin tämä kannatti noin niin kuin kanavan kasvatuksellisesti ehdottomasti. Kiitos Markukselle isosti tästä haasteesta ja kaikille, ketkä jako näitä videoita. Itse haluaisin heittää sitten seuraavan haasteen, koska Markus teki ja heitti haasteen kaikille muille. Olette nyt päässyt näkemään tätä meikäläisen elämää tälleen viikon aikana. Ja että siellä on muutakin elämää kuin pelkkiä autoja, todellakin on. Ja joina päivinä ei ole autojuttuja ollenkaan, se on ihan normaalia. Mutta me on pistänyt ehkä merkille sen, että monet autoharrastajat, ne jättää liikunnan kokonaan pois välistä. Ja itse olen löytänyt joskus 2010 vuonna liikunnan ilon itselleni. Ja haastan teidät kaikki muut autoharrastajat, tägätkää meikäläinen eli Putte Evertti vaikka IGC:n tai YouTube-videoon yksittäinen kuva tai videoklippi siitä, että ootte harrastamassa jonkinlaista liikuntaa. Se on mulle ihan samaa, mitä kukakin tekee, koska kaikki liikunta on hyvästä. Itse tykkään paljon punttisalista ja kaiken näköisestä sellaisesta voimailuurheilusta, mutta se on oikeasti ihan sama, mitä te teette. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Ai että näyttää hyvältä tästä nimittäin. Tämä näyttäisi tältä nyt tässä paikallaan ollessa. Mutta joo. Tähän loppuu nyt tämä V-Logi-viikko. Ja tätä meikäläisen kanavaa voi tukea edelleen sillä, että tilaa kanavan, jakaa näitä videoita ja mahdollisesti käy siellä kaikkirahatmenee.com verkkokaupassa. Siellä on edelleen se hupparitilaus auki, muistaakseni 12. päivä tätä kuuta, eli helmikuuta menee se tilaus sitten kiinni, jonka jälkeen ne hupparit tilataan kaikille halukkaille. Jos kiinnostaa nämä V-Logi-hommat useamminkin, niin voidaan jatkaa sille, että tehdään vaikka kerran viikkoa tai jotain vastaavaa. Minusta näitä on ollut ihan mukava tehdä. Mutta ei mitään. Oikein iso kiitos, kun jaksoit seurata tämän koko viikon. Käyhän katsoa ne aikaisemmat videot, jos et ole kattonut. Ja seuraava video on pariin. Moikka! Niin. Aiko tytön.